What up, mä oon Kimi Patova ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on Supermoto SM-sarjan kolmas osakilpailu ja nyt ollaan täällä Hyvinkäällä, meikäläisen kotiradalla. Tuossa aamus polkasin himasta tänne radalle alkulämmöksi ja nyt on virkaasu vaihdettu päälle ja tänään ajetaan kilpaa. Täällä on nyt kisat käynnissä, junnut ajaa kilpaa, hei. Täällä on nyt haastattelut kartalla. Ajoiko sä aikaa jo? Joo. Monessa olit? Kolmas. Se on aika hyvin. Onko se eka kisa? Toka kisa tänä vuonna. Hyvä. Ei mitään, päästetään sut keskittyä kisaan. Tsemppi. Eilen perjantai oli reenipäivä ja hienosti paistui aurinko ja ajo kulki hyvin ja ajat taas vähän parani. Nyt on sääsijato on vähän katsottu, niin alkaa sataa ennen meidän aikaa jo. Ja tänne kun pyöräili aamun, niin linnut lauloi ja aurinko paistui, mutta niin se sää todennäköisesti tulee vaihtuu tuohon meidän kisoihin, että joutuu sliksit vaihtaa pois sadekelirenkaisiin ja ajetaan sateella, mutta sen näkee parin tunnin päästä, on tässä vielä paljon aikaa ennen meidän aikaa jo ja kisaa, mutta tosiaan tänään on aikaa jo ja kaksi kisaa ja se on siitä sitten tältä päivää ja sitten on nämä kisat on. 20 minuuttia aikaa joo ja kuivaa on vielä, mutta välillä tulee vähän tihuttaa vettä ja välillä sitten taas ei ja nyt on taas ihan kuiva asfaltti, ettei näy mitään, mutta kohta se selvii 20 minuutin päästä, millä renkaan lähdetään. Kaikki on kyllä valmiina tuo, mutta nyt taas tulee vähän vettä, en tiedä. Paalupaikka 08 seuraavaa ja vähän tihutti vettä, ettei ehkä ihan semmoista viimeistä puristusta toteutu. Nyt ajaa S1 ja meidän kisa on kohta. Äiti tehnyt hyvät ruuat taas ja nyt pieni lounasta alkaa kohta ajetaan kisaa. Katsotaan tuleeko vettä vai ei. Nyt näyttää kuivaa, tummaa on, mutta ei tästä oikein ota selvä. Eka erä ajettu, olin toinen, vähän tihutti vettä, rata oli märkä. Sitten mä tein päätöksen, että lähdetään niinku sateisen etusella ja kuival takaselle, että se sateinen taakana niin se sulaa ihan täysi. Ja oli ihan täysi oikee rengasvalinta tähän kohtaan. Ja kärkikuski lähti samoin renkailla ja kolmonen oli sateisen takaselle, että sillä suli renkaat ihan täysi. Mutta voittaja oli parempi tällä kertaa. Ja kakkosena maali eka erä, nyt sataa vettä ja
tota, katsotaan mihin toi tokaira menee, mut näyttää niinku että on full vet. Että et, väännetään sateiset alle ja lähdetään katsoa miten sateella ajaminen onnistuu. Tokaira ajettu. Vettä tulee. Onks tää nyt hienoa? Ei. Sateelle en oikein pääse mihinkään supermotolla. Et kolmas olin ja tota siihen nyt on tyydyttävää, että no kolmas podiumi, mutta tota nyt puretaan telttaa ja lähdetään kotiin lämmittelemään. Totaalin kolmas kotikisa. Vähän harmittaa, että voittanut, mutta ei riitä sateella. Tota, kuiva on kumminkin hyvä vauhti, mutta sateelle ei vaan riitä. Ihan hyvä silleen, niin kuin piste johti kumminkin viimeiseen finaaliin, että Imatral sitten ratkaista mestaruus, että jää hopialle vai kultaa, mutta se nähdään siellä. Kiitos paljon järjestäjille, oli makeat kisat, vaikka vähän nyt tuli vettä, mutta tota, kisat oli hyvät. Kiitos kun olet tänne asti videon kattonut, mä lähden nyt himaan, moi moi.